Mille potkut saa? Millä mandaatilla? No ei mennyt potkut. Kuhan kevesi. Kuhan kävi naamailemaan. Tossa on hyvä ajue, hei. Ajue kokeesi. Vittu se niin nukkaa. Jumaleissö! Teidän koira, odota, ei mä kiloa. Teidän koira on nyt ei varmaan nukkuu. Ihan voi, nyt on lähdetty. Kattoo sitä porukkaa. Oli. Näin, me sä voit.